Moikka kaikille! Mä olen Katja Rekola, Länsi-Uudenmaan poliisilaitoksella työskentelen rikoskomissaariona tutkinnanjohtajana operatiivisessa tutkinnassa hälytys- ja valvontasektorilla. Rikosten kirjohan on todella laaja. Niitä on jaoteltu omaisuusrikoksiin, väkivaltarikoksiin, huumausainerikoksiin, liikennerikoksiin, petosrikoksiin, talousrikoksiin ja kyberrikoksiin. Mun tehtäväni on selvittää tai miettiä sitä, että onko kyseessä rikos ja missä määrin sitä rikosta sitten mahdollisesti tullaan tutkimaan jatkossa. Yleisesti ottaen tähän rikostutkintaan kuuluu todistusaineiston hankinta ja asianosaisten kuulusteleminen. Aamulla kun mä tulen töihin, niin mä käyn läpi semmoisen listan, mitä edellisyönä on tuolla kentällä poliisipartiot tehneet ja keitä ihmisiä meille poliisin putkaan on joutunut. Ja sitten sen listan perusteella kiireellisyysjärjestyksessä aletaan hoitamaan niitä asioita eteenpäin. Työssäni minua motivoi se, että kun rikokset selviää ja toisaalta saadaan palautettua omaisuutta oikeille omistajille. Meillä on kiva tiimi, missä me tehdään yhteistyöllä, minä ja mun tutkijatiimi. Tulee onnistumisia joka päivä, mutta tietysti on myös surua ja epäonnistumistakin, että se kuuluu ihan inhimilliseen elämään. Itse olin yläasteikäinen 80-luvulla, niin poliisit oli silloin, ne oli vanhoja ja isoja miehiä, että en mä voinut koskaan kuvitella itse tulevani poliisiksi. Pitää tykätä ihmisten kanssa toimimisesta, ihmisten auttamisesta, mutta myös kielitaidosta, IT-taidosta, kemiasta, kaupallisista aineista kiinnostuneet, niin voi löytää poliisista oman polun. Yläasteella mä aloin kiinnostua yhteiskunnallisista aineista. Parikymppisenä mä hain sitten Tampereen yliopistoon lukemaan hallintotieteitä ja julkisoikeus oli mulla pääaineena. Yliopistoon sisälle pääsyn eteen jouduin tekemään tosi paljon töihin, että en päässyt ensimmäisellä kerralla sisään, mutta toisella sitten pääsin. Lähes kolmekymppisenä päätin hakeutua sitten poliisikouluun. Ja kyllä mä jouduin ponnistelemaan niiden poliisin pääsykokeiden eteenkin aika paljon. Enkä päässyt sinnekään ensin yrittämällä. Joustavuus, sosiaaliset taidot, vuorovaikutustaidot ja sitten semmoinen epävarmuuden sietäminen on tulevaisuuden tai ainakin meidän ammatissa todella tärkeitä. Joskus voisit huomata, että ei se oma valinta mennytkään nappiin. Onneksi tänä päivänä voi olla monta ammattia ja työpaikkaa voi vaihtaa moneen kertaan ja matkan varrella. Mä tosiaan aloitin 30-vuotiaana poliisina ja kyllä mä silloin tunsin, että nyt mä teen sitä työtä, mistä mä tykkään ja töihin on joka päivä kiva tulla. Lähtekää rohkeasti tavoittelemaan unelmianne ja hoitakaa koulu hyvin. Ja mä toivon, että me ei tavata mun ammatin merkeissä, mutta jos joskus tulee hölmöiltyä, niin aina on mahdollisuus itse päättää, mihin suuntaan jatkaa matkaansa.